Viime vuonna olit Rukalla 7. Onko tänä vuonna tavoite päästä finaaliin asti? No ei ehkä varsinaisesti finaali, että se olisi todella hienoa olla finaalissa, mutta suurin piirtein samaa luokkaa toivoa mitä viime vuonnakin hiidolta, niin sitten mä oon tosi tyytyväinen. Millaista täällä Rukalla oikein kilpailla? Siis kyllä mä oon tykännyt tästä. Täällä on mukava tunnelma. Tämä on aika harvinaista mun mielestä maailmankapin kilpailussa, että kaikki on näin lähellä. Hotelli on lähellä ja sitten muutkin urheilijat on kaikki tässä niin kuin pienellä alueella. Niin kyllä se on omanlainen tunnelma ja totta kai sitten suomalainen yleisö. Niin aika paljon Lauri-huutojakin sai viime vuonna kuulla, niin se on kyllä mukava. Sä kilpailet Rukalla myös 15 kilometrin perinteisellä. Onko sulla tarkoitus kilpailla tällä kaudella useimmillakin 15 kilometrin kilpailuissa? No se katsotaan tässä myöhemmin, että päätähtäin on kuitenkin sprintissä. Että jos sitten näyttää, että alkaa pidemmätkin matkat kulkea, niin miksipä ei. Mutta kuitenkin tarkoitus on, että sprintti on vielä se päämatka.